Jensenin J6 jenkkisäky on suunniteltu optimaalisen nukkumismukavuuden saavuttamiseksi. Sängystä on saatavilla monta eri kovuutta, joten löydämme varmasti juuri sinulle sopivan kovuuden. J6:ssa on korkeampi jousimalli, joka pitää sisällään pintajousen, joka on erittäin pehmeä ja joka muotoutuu hyvin kehon muotojen mukaan. Tämän jousen sisällä on toinen tukevampi jousi, joka antaa tukea, ja kolmas jousi vähentää jousista tulevaa painetta. Voit valita Jensenihin seamless-verhoilun, jolla saat tyylikkäästi saumattoman lopputuloksen.